It starts to rain. And there's a little bit windy. Hope it's not gonna ruin my perfect shot. Tonne päin. Kuulitko? Varmaan. Oh. On se märkä. Tästä laittaa suojaa. Laita sen reppuun. Jacket, ehkä se kosteus osuu niin sinne. Yes. Joo. Pitää vähän testailla, että kuuluuko sieltä mikrofonista mitään, kun se on niin vesitiivis, että onnistuuko se puhuminen ilman ulkoista mikkiä. Pitäisiköhän meidän mennä tosta tonne. Joo. Ja mennään vielä vähän matkaa. Vettä sataa, aurinko paistaa. Taitaa tulla kesä. Itse asiassa toi varmaan ottaa ton kepinkin tosta, toi on niin jyrkkä toi kulma. Niin. Ei täällä niinku mitään muuta tehäkään, kun koko ajan vaan pistetään kuvaa kuvan perään. Ihan niinku insanely. Tämä on testiminen. Kohta sataa. Ihan just sataa. Mulla ei ole sade veden kestävää takkii. Mä oon jo kastunut kerran tällä kävelyreissulla, eli ei se niin justi saa. Tässä on tämmöstä hoidettua metsää. Tuolla se on. Se tottelee sua. Niin saattaa heti panoraamakuvia.
Kuvasin ihan väärää paikkaa. GoPro, turn off. GoPro, turn. Stop recording. GoPro, stop recording. Huhhuh. Kotiin. Oksettava. Saunaa.